Ensimmäistä kertaa NHL-urallaan ykkösvahtina kauden aloittanut Ville Husso on todistanut pystyvänsä kantamaan annetun vastuun. Väkevä startti, tasainen suoritustaso ja tärkeät game-saverit ovat olleet mittaamattoman arvokkaita ailahtelevasti pelaavan Detroit Red Wingsin edessä. 60 ottelun pelitahdissa operoiva Helsingin IFK kasvatti on saanut tuntea sarjassa trendaavan maalimäärien kasvun. No siis maaleja veikkaan, että tällä kahdella tuntuu, että on paljon semmoisia pelejä, että ne on jo vaikka 3-0, 4-1 ja silti se toinen joukkue tulee vielä takaisin sieltä. Ja mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta pitää vaan olla niin hereillä, että vaikka sieltä tulee niitä maalintekopaikkoja, niin pystyisi itse sitten pitää sen pelin siinä 3-0, 3-1. Että se on ehkä semmoinen, mitä me ollaan just sen Veikko-Potsikikkaan käyty vähän läpi, että ne timing saveit pelin sisällä niin on niin kuin isoja ja auttaa sitten yleensä joukkuetta voittamaan. Husso tietää, mistä puhuu. Peräti 43% koko sarjan voitoista on otettu sen jälkeen, kun joukkue on ollut vähintään yhden maalin tappioasemassa. Näistä 124 kertaa joukkue on ollut vähintään 2 maalia häviöllä. Tämän kauden 6 parasta comeback-joukkuetta tulee idästä. Millainen muutos on ollut maalivahtina siirtyä konferenssista toiseen? Tuntuu, että Eastissä on vähän ehkä taitavampia pelaajia enemmän. Ja niin kuin, totta kai Westissäkin on tosi taitavia joukkueita. Mutta niin tuntuu, että täällä varsinkin niin on, niin kuin, katsoo vaikka Rangersia ja Carolinaa ja Pittsburghia ja Bostonia. Niin kuin, niin, se on, niin kuin, ne kaikki 4 ketjua pystyy tehdä maaleja. Et semmoinen niin kuin, aktiivisuus omassa pelaamisessa on koko ajan hereillä. Kamppailu idän villikorttipaikoista on nimensä mukaisesti villiä. Peräti 7 joukkuetta on 7 pisteen sisällä havittelemassa lippua pudotuspeleihin. Detroitin voitokas helmikuu kääntyi kuun lopussa tappioputkeksi, vaikeuttaen huomattavasti haavetta jatkopeleistä. En mä tiedä, onko niinku stressileveli kova, mutta siinä totta kai kun muutama ja lähti siinä trade deadline aikana, niin se ehkä vähän vaikutti sitten muutamia pelaajia, että on ollut pitkään yhdessä ja ei ehkä saatu ihan parasta irti sitten noissa edellisissä peleissä. Mutta muuten niin ei siis kopissa, niin päivä kerrallaan mennään vaan ja peli kerrallaan ja ei liikaa mietitä, että pistetään vaan itsemme likoon joka päivä ja toivottavasti se riittää. Ville Hussolla tähän mennessä 47 peliä tällä kaudella, ja hän on Riku aikaisemmin ollut semmoinen 40 ottelun maalivahti NHL:ssä viime kaudella ja liigassa aikaisemmin, mutta semmoiset yli 45 ottelun kaudet ei ole hänelle mitenkään tuttu, niin mitä sä uskot, että tommoinen niin kuin alkaa tuntua? No totta kai se tuntuu ja se on myös, niin kuin, mikä hänellä ehkä tällä kaudella se iso juttu on ollut, semmoinen tietty tason heittely, tasaisuuden puute, mikä siellä on vaivannut, mutta sanotaan, kumminkin samaa hengenvetoa, että hänestähän on tullut tässä niin kuin vuosien aikana kasvanut sen täysverinen urheilija. Että nuorempana ei ihan ollut sellainen huippulahjakas, tavallaan taitava torjumaan, pelaamaan jääkiekkoa, mutta ehkä se urheilullisuus puuttui sieltä, mutta tässä nyt niin kuin vuosien aikana sit sinne panostanut, löynyt hirveästi paukkuja, että on niin kuin fyysisesti oikeasti kovassa iskussa ja se taas niin kuin edesauttaa tätä pelaamista, sitä tasaisuuden löytämistä. Ennen kuin me katsotaan klippejä, meillä on grafiikka näistä kuukausista tämän kauden osalta. Ja Hoffa, joulu-tammikuussa semmoinen selkeä droppi ehkä tilastoissa. Se vielä erottaa Husson ihan niistä NHL:n parhaista maalivahdeista, kun tulee tällainen pikku droppi. Joskin hän itse sanoi, että oli kipeä joulukuussa. Joo, varmasti se vaikutti, mutta kyllä se ailahtelu on ihan ollut semmoinen silmiin pistävä. Että huippuottelut on seurannut sitten vähän keskinkertaisempia otteluita. Että kyllä niin kuin katsoisi 3 kuukauden aikana maalimäärät per ottelu on yli 3, niin vaikea paikka Detroitissa pelata. Toi joukkue ei puolusta kauhean kurinalaisesti, säännöllisesti. Et Veskarilta vaaditaan myös paljon, Husso itsekin puhui tuossa, että tämmöiset oikea-aikaiset torjunnat, niitä pitää ottaa tuon joukkueen takana. Ja välillä siinä on ollut vähän tekemistä, mutta tämä on edelleenkin hänelle oppia. Ja nyt se fysiikka on siinä kunnossa, että pystyy pelaamaan tuommoisia määriä. Mutta miten se niinku henkisesti se uudelleen lataus aina siihen seuraavaan peliin kovassa ottelutahdissa ja vielä kun paineita
pitäisi voittaa pelejä, että päästä pudotuspeleihin. Tämä on ollut vielä tämmöinen oppimatka Hussolle tämä kausi. Onhan se vaikeaa, kun 56% vaarallisista paikoista tulee omaan päätyyn. Mutta mennään tästä nyt niihin Rikun kaivamiin klippeihin ja otetaan käsittelyyn se, missä Husso on hyvä, missä hän on kehittynyt, missä hän ehkä on ykkösveskarin tasoa. Joo, no tästä nyt heti alkuun näkyy, että tulee tuolta syöttö keskelle ja saman tien takaisin. Niin kuinka toi niin kuin peränkäytöllisesti se liike, se ei lähde tuonne, kun punainen nuoli vetää tuonne eteenpäin, vaan se menee keskilinjalle. Eli se liike on niin kuin oikeaan suuntaan, joka mahdollistaa sen, että tässä niin kuin tulee huippuvarainen paikka, mutta torjunta näyttää aika helpolta. Eli pysyy tavallaan niin kuin se kuulostaa tyhmältä tuonne pieni liike, mutta se voisi helposti lähteä niin kuin väärään suuntaan, mutta tossa saa sen kiekon, koko vartalon kiekon taakse. Tässä sama juttu lukee tuolta heti. Heti kaverin, mikä on hänen niin kuin vahvuus, on tänne pelin luku. Ja täältä nyt koko ajan etsii kiekkoa, liikkuu tänne. Sen jälkeen koko matkan ajan tuo katse seuraa sen kiekon tänne. Vähän menee ehkä liike tuosta tolpasta yli, mutta saa niin kuin pysäytettyä itsensä tuohon. Tärkeämpää on tuo, että niin kuin se katse seuraa koko ajan sitä kiekkoa. Että on niin kuin jatkuvasti tietää, mitä siellä tapahtuu. No tässä nyt nousee nopeasti ylös vaan, niin ei ole mitään sen ihmeempää. Se oli sellainen täyteklippi se. Mutta sama juttu täällä taas. Katse löytää saman tien. Tulee jo pieni ohjuri toho. Lähtee vähän niin kuin liukuu sinne suuntaan. Saman tien kun tajuaa, että okei, nyt mennään taas toiseen suuntaan. Sieltä löytyy se terä. Työntää itsensä ja taas mennään tuonne oikeaan suuntaan. Siinä voisi niinku helposti lähteä jahtaamaan periaatteessa tuonne niinku Philadelphia Flyersin kaverin lapaa kohti. Lähtee tuonne tolppaa kohti, että pääsee sinne kiekon tielle. Et se on niinku sellainen toinen niinku hänen iso juttunsa, on tuommoinen terän käyttö. Tässä taas hyvin lukee tuolta mahdolliset laukaukset, mahdollisen ohjuri, pieni tuollainen painonsiirto. Hieno torjunta, näytti suht helpolta tuollainen vaikea tilanne. Tässä saman tien kiekko menee maalin ohitte kimpoon lujaa. Tuolta toi oikea jalka tekee sen pyöreän liikkeen, jolla saa käännettyä itse asiassa koko kroppansa. Ja samalla se pyöreätä liikettä tehnyt jalka nousee ylös, saa työnnettyä itsensä suoraan tonne kiekon linjalle. Tää on niin kun, näyttää todella helpolta, mutta niin kun tossa vauhdissa äärimmäisen vaikeeta. Täällä taas sama, no tässä perässä hyvä maltti pysyy tolpalla ja sitten tulee tämmösiä, niin kuin, mitä tarvitaan vielä. Isoja torjuntoja, ollaan spakaadissa, joudutaan taistelemaan ja näitä toi Detroit just tarvii myös. Perässä kun kaikki on, niin kuin, teknisesti kaikki toimii, mutta kun puhutaan oikea-aikaisista torjunnoista, niin tommosia sit vähän niin kuin out of the box juttuja tarvitaan sitten, jos halutaan. Detroitkin pisteitä tarvii, jos niitä halutaan saada, niin tuommoisia tarvitaan. Katse toimii, atleettisuutta löytyy, mutta sitten ne kehityskohteet, mitä tälläkin kaudella edelleen hänellä on edessä. No joo, että semmoisia pieniä juttuja, esimerkiksi ripareiden hallinta, että tämmöiset niin tulee näinkin helppo laukaus tuolta. Mä veikkaan, että näkee sen kyllä koko matkalta. Sen pieni huolellisuus saataisi tuonne Michigan Firstille se kiekko eteen, että nyt se pomppaa suoraan tuolta vähän niin kuin eteenpäin. Ja sit kun tiedetään tää Detroitin muut vaikeudet, että kun kiekko vie koko ajan muuta pakistoa, niin tavallaan päästäisiin tämmöisistä tilanteista eroon, että annetaan niin kuin tommonen helppo kiekko hallita tuosta tilanteesta. Ja täällä niin kuin sama juttu taas, että niin kuin ennemmin yrittäisi saada tuonne vähän väljemmille vesille, että nyt se menee suoraan kaverille ja tässä on hänelle vähän poikkeuksellinen, että tuo vasen jalka, se menee vähän niin kuin liikaa tuonne oikein edelle, eli sun koko vartalo kääntyy. Ja siitä, totta kai tässä pitää myös niin kuin maalin, jos vakin olla hereillä, ei siinä mitään. Mutta siinä vaiheessa, kun tämä vasen jalka on mennyt vähän tuonne yli, niin sitä on vaikea enää niin kuin kääntää itsensä niin sanotusti tuonne kiekon eteen. Onko taas Hoffan silmät? Kyllähän nämä on tämmöisiä klinikkaa, että pitää olla vain kuunteluoppilaana, mutta se just noista tuli hyvin esimerkille myös se, että nämä kakkoskiekot, Detroitin ykkösveskarin paikka on aika vaativa, koska kakkoskiekoille tuo joukkue kauhean hyvin niitä siivoo, että veskarin pitää olla niissä hereillä, että vertaa vaikka Bostoniin,
niin siellä taas puolustajat ottaa kakkoskiekkoa, että pitää se ykköskiekko ottaa ja sen jälkeen puolustajat hoitaa. Tässä myös näkee aina sen huippujoukkueen ja ei niin hyvän joukkueen välisen eron. Mutta jos tähän mennessä Husso kautta pistää paketin, vaikka silloin sitä epätasaisuutta, hän on kuitenkin pelannut todella paljon, on selkeästi ottanut sun ykkösveskarin paikan, varsinkin alussa oli todella hyvä voitoissa siellä top 10, on semmoinen niin kuin hyvin positiivis-sävytteinen kausi meneillään. No, kyllä mä lasken tämän niin kuin siinä mielessä onnistuneeksi kaudeksi tähän asti. Et totta kai, että noi on semmosia, se tasaisuus, sinne pitää saada sitä, mutta ei toi niin kuin tämän hetken Detroit Red Wings, se on myös niin kuin ei periaatteessa helpota sitä tasaisuutta saamaan niin kuin siihen peliin, koska siellä tulee tommosia niin kuin puolustuksellisia breakdowneja aika paljon niillä hetkillä, kun ehkä maalivahti joskus tarvisi sen avun, niin se välillä niin kuin tilastollisesti se näyttää välillä vähän epätasaiselta se tekeminen, mutta kyllä mä niin kuin sanon, että ensinnäkin toinen, että hän pystyy itselleen osoittamaan, että pystyy pelaamaan isoja pelimääriä tässä sarjassa.